ja monarikoulussa on kotiruokalounas tarjolla klo 15 asti, eli vielä muutaman tunnin ajan. Thank you.
Kulttuuri, Antti Vahila, Petri Vaukkonen, Ketsi 3, Cashel. Takala, Visuri, Vahila, Vaukkonen, Ketsi 3, Cashel. Thank you.
Eikä kuulunutkaan. Viimeisten neljännelle C-luokkaa Jussi Aaltonen, Jukka Pulkkinen vastaan Ilmari Harju, Pekka Kivistö, kenttä 4, Rutin Lehmo. Aaltonen, Pulkkinen, Harju, Kivistö, kenttä 4, Rutin Lehmo. Viimeisten neljännelle C-luokkaa Puhtamäki, Sissala, Salonen, Uusipalo, kenttä 7, Martin. Puhtamäki, Sissala, Salonen, Uusipalo, kenttä 7, Martin.